Mobben tahi gifsida me luovikkidamme la duodalos selvudat attisvuotta. Ta tahpahuva selvilainen, vuos selvilainen, kos olmut jäivadit. Jos kuulla le okta takkar selvilanja tahi areena. Mutta skuulla le laabokte gätngahtun gätch perrei atti bohoppin la borre ja dialvaslas vahpubiiras. Mutta mi le dialvaslas ja borre vahpubiiras. Vahpubiiras le viisusta fyysilas, kulttuurilas ja relationalas vielä skoulas ma vaihkohi vahpami. Dialvasvuuti ja laktimi. Da fyysilas oasi tällä teoski skouladaalut, skoulasilju, leo hiivsikahtu arvai, leo feskikosa henk, holgbiksi ja buotekkäräs. Ja kulttuurilas vielä la vähällä hahta makka kulttuuri, joikki skoulas on suojats kulttuura. Ja lilla da relationers spelit. Makkar oktovuor, makkar laas oktovuor ja mam laas oktovuor lämmis oppida. Vuotta vaihkuit oppami, terveysvuotti ja lähtimi. Skolas både oppobilsa doudumme klähat skolas la både joodiha mi obägi barga borid i oppobilsa ja masla puorit rutin mobbe ma formasit ja bissihit. Tas päädellä rektor dioske sais ja lähväldimien tanoutsvastaus joodiha. Skolet jähki joodiha mi barga angrit huksit ja nanne hoppi ja aphedsirelsunna. Ja dan blir kun mun åtna hallat. Att det må mi dan hukset ja nannet. Skolas lä positiva oppirelation ja kulttuura mi jobbtida oppama oppi juafkus. Mo sahti mi outomarkaditi lähtsitiilin otti oppi relationa bori duvidus oppi ja ophedsi. Skolas lä puori relation vanmide ja oftsparkusingui. Tässä vaikkuhan tietysti dusse skola, mutta maita jo ahvi ies, laaspiiras ja serulat. Ja põrmus ja päivällä jästadit, fuomasi ja bissi mobbema. Talmifert vuosimudjan jähkit, tasa ahteda kaanu. Mi teet ahteda kaanu, mi fert jähki tasa. Ja mi fert mai tehti ja jähki ahteda me vähtis fuomasit. Ja ohtsat ja bissitan. Da lärde jag det kameleon med tjeckarna. Där bargo färtesad hassin skola argabävis ja assi buehbargi apedji rektori bargorutinen. Da satt motin modu automatiserta he systematiseri ja vuoidu, mutta inu ollu ahtemi chalmestovat odda ja erävuide mobbet. Kodat ilm hobäike odda ja erävuid ja odda pähkit kos mobbet. Mobben är det med för den lätt dynamalast och märksa att den tvärte satt i reudalit ja heivit skolokulttuuri ja hastelosida ja deuske huksijuvut tuskabotsi vuodol. Meillä holmot tjora jällit pelakai. Meillä pohkat sorivast guikuimis ja ootsali hoktavuoda ja servuoda järjön. Tällä oktamin vuododarpuin. Meillä tjuvun ja antjuvu evolution historiareis. Alksleim mi fysilat sorivast guikuimis mi färtim oftas bargat, mi färtim oftas biudit, oftas hukset assansai ja nuain. Jos kalkemme pirkit, jos kalkemme sijautsit ja ällit. Mutta otna selvudas, det sahta juikolmus pirk haips okto. Kitta kotkidit kitta tässä julla hui buaris. Men som sahta pirk hokto, materiallat ja biatmutafus. Mutta tällä ätnasida surgadis ja liikhuis elin. Ja takkar elin mai mie härligt. Alltså äkki min laumutsida. Miljät sosiaala jällit. Ketalpset räksvuoda ja laasoktuvuoda järjeitä. Laamutseida. Ja kuulhalma vai doudahat jällimistä arvoi. Ja ahtetaan maimi parkattasle arvu.
ja äykin selvulaki ja eräitä. Att i båda selvä. Att noppi i häli hummat ja kuulahalle fastidi. Tai jorgla selki, ta pautseda. Min darbo oktovuoti ja laasvuoti dahkati hilgun, olgus teämme ja mobben pautseda, tan laakajat, että juhtsaa tolduida. Meille puhkat nuku tuura haaledalle, tan vuost teevedämisat, millä teu virjahkäsitsit. Ja mängi jahapa tuostaja, Boudholmi kuessai. Ja siellä tuolided ja mällä siitä, tähi konserter. Tänne komi ballat, hilguduvumis. Tannella fekmi datsati mobbimisla joskin maita ei ollut dobtuin saakka. Ja tämän bottu sai kun sielki dobtu ja man laakai nuorei voingassa toimet ja vaihkoin maana ja nuorei oudanelmai ja ohpami. Milja relationer gelbersuota ja målan hukset ja praktiserat aibs konkreetalist. Maalle dobtut. Dobtulle minne gepäs. Ja vähemmin reagerat därför hos det man käy mycket ja därför hos det man mi väsigt. Milifti ellin dobtu ha. Jos miettivät se siivrasuoda kun kielistit tai dak era vasta. Jos alivtju sahtit maaneda tasamme rähkisit tai suhta kun ubbi rassilla min rajai. Tai min lagamotsi rajai. Jos tahi kaunusi motivationa olla hi parkjoita. Mi tarpsi dobtui, sekin vattis dobtui ja puuri dobtui. Tälle min ellima ja taui muuttur. Mi sahti halki tatsa hatte vuos psyykalas ja fysalas. Kemielas aunasat voingasin stilriit ja kontrolleeriit dobtui. Mi sahti tatsa hatte dobtu pimme min taui. Motivationen biedmä songi spille diitura. Ki häliä vuori arvosani. Tai he voitsin kvarta haakat. Tai he bälkä vajut. Tai he häliä voitti makenu kilmu. Tai he olla he tohkeammi tehdä sormu. Rääkisvuoda douduun fast hukse darpu tai he miellä zommistit, jaafkusit, sallut, modjistit, ootsalit, oftstallat ja muhtimin aipasit ja maitain morstit. Kiibahil pääsihan, että kun illusmuovaatin juihkuda kielai aimui, tjäreges, piedju kielai, uhkeda, yes, jippi. Ja suhtuske sähtä volkahi hatemis, päighuusa kitta karrasit, tjetstik jälkidehi tjormai piäydäi, tehi baidi hiena. Ja fastasjätmi fasatte mie liikku, mie tohket, mie karvit ja goddit, tammasa mie liikku. Depressiiva olemu daut aivatju ollus viemu. Tannes on ivä ja ollus tahkat. Vuopalku ja dausad lossalat. Toptut patsani min voingasin, jälle hurkijuvun, häpmijuvun ja shaddan numulea, viisutain mai mi ällimisle väsihan. Mai mi hoahpan, tai muistu ja juurtakin. Juurdakalle fehän melkite vatst. Mahle juurtaat. Kosta pohtst. Min väsiusa inni min juurtai. Det shad teodaker siskit kritiikkalle sienat, mai min chovu ja mai min jähkit. Mutta mielle min juurtaat. Muhtun kesanama Marian Magelsen, dai että samalla ko manimotsi raakai kuutsa, te miellä raakada juurtai. Manimotsi puhtadit kuutsa, tämän mieltä mai miille juukkan ja porran.
Ja miellä puhuttaa juurta ei tammelta mai subjektiivilla väsihan ja ahpa. Toni lähtuu juurtakat. Ja toni lähtuu kudja. Juurda sähtlä kifsalatst, mutta lähäfkalatst kom jaigut reflekteeret, iimastit, hutskat, obdidit ja oftsparkat. Minä sähtätä stiivret. Mun touden tälle oudel, kun mun aikan tän loodalla maat mun touden, että mullekin hui paalus ja hui nervösa. Ja mun hälytyksen toivdu stiivret, no te insatta takkel paalus ja nervösa, mutta mun ei sähtätä. Mun ei sähtätä stiivret. Mun färtin tuossa kähtseli sirdi formasiomi, tässä mi just täällä tähpäivä. Färtin man holks papa tjepst, det vill man nog göra. Elin väsust oftast biologisk processen, ofta laga programmeri min. Maita biologisk eftut faktorer vaikut, jos kyllä sama mi shadt ja mo mi hämmiut. Kiiba heille kullan, että tuossa näitä jäähtsä luontu. Tai että tuonne sama siivui kuin siessä. Tai sama läikki kuin äänu. Jos minä kviäkit vaadi nuorai obdidit saavahahti tävi ja gottui. Demi färt väärstän tehti väärstän vielä mosin voingassa toimit. Mun en tiedä, mä ei tatsupe voingassa kuin voingamatcha, mun tajan kuin voingassa. Ja min färt ad mun nuorai voingassa toimit. Ja alla afkalas tuutnikieli hapheji ja kalk haphi ja vahkuit sin oudanjaamme. Me tehtiin, että on maana voingassa, että riivtä ollu ja johti liittyi vuosi äänenai. Mutta voingassa riivtä ja oudani ollu, maita ei nuora jäis. Koska erinomaisesti voingaskouluja, koska impulskontrolla, arvostallan, suuttuhalta jäämme ja oudusplanen tähpova. Rievdatus läht fysiologalast, anatomalast ja hormonalast. Sokkerbälhormon, testosteron ja östrogen hivuvat vaihkohit voingasi kuottaisi oside ja menstruerata shadst. Testosteron vaihkohadas man analytilas ja kaituspersoner suodan några obdida ja östrogen fast man empatiski vähkäi några personer suot shadda. Några voingasi reudammatki sähtälä hui dramaattelas. Ja kun lastin vielä signaalstoffat, no kun dopamiini, serotonin, hivuda, loktana ja kahtja fahka ja kävi mieliin. Det miellä mohkasadda puolimiellä ja fuenismiellä koska hui johtulit. Ofta bottus ja hui puolimielas ja nuppi bottus fast hui pahamielstä ja fuenismielessä. Ja taas lassin illa väl impulskontrollikin aip saais. Ja viistaa sähtässä saat ruassun vierastillai. Kun ei väännämä häikin nuora hiedjetan alma, että takle no vuohkasit. Tahongot säht gevat oudelko juurda järkä finalit täppä pannelappenis. Ainebet kuljet oudelbältä. Järnebarkin pannelappe, mun en tiedä taas saamikielnaamosa. On hän tähti tatsaa, että nuorilla mun voingosin alle moivi ja kaos. Sisäht rähkäs mun vaikka etsi stabilita. Reudadus mieltispuktahti dovdui outostiamme ja sosiaali lähti niin olla suova. Servutaan normaja ja vuodemuseen mieltä. Tallella paha, että nuora hoidstakker identiteettä. Min sähtä bissut ja jorra sin virsis ja shadtakker saakan tai rollan tai muistelusen ja muistun sin virra. Muhtima hoidst pudstahnaamar. Machuvu sin ellenai. Ja taipäin muistusaatni koittaa jäikin kosi filmi ja kovi taavima pitsui nehti ja ortoppe
Na, ai päivä. Mun on ees mai kuullaan, että naad on lech tekkermanna ja on lech nuojana. Amma mullekin talli jo odjon takia identiteetat mun. Muhtiin muilla alla muhtiin nuorilla alla seksuaallisaktiviteetter. Muhtimalla med bär utju tai uju. Mesta jävt. Muhtimalla jälmäi. Ja muhtima fast med duostille gessuit extremiteeteitä ja valrasuoreita. Tammille att mi fett muistit ja Miguel Ravisolmut fett muistit ja tietää, että nuorella tuossa odda sitt hoksen processvälde. Ja att sillä hoksen min identitet ja också min etset ies. Siis darbo oftstal skipparin ja darbo spjärtlastit äräin. Si iska gott hirskuilaan personer suorei. Ja status kidju. Chaugana ja juofkus lädäväläs ja nuora säht park vaikka mai piisuit statuse ja säht judilkiähtä vaikkuusai anjas äärä tuolma vai eja oli positioni. Tällä takia meillä tehdään saat muistus. Mutta on puoliksi dramaattilas äiki ja toima nokt, kooda sit hoksin äikille baatsel ja personer suotta saidubba. Tal mieltä gaibelus oddsfäste ja bargui sisävuohtu ja espirgiupmai ja vielä suksimi ja orrun satsi shadde darbu. Maita ei dobdutali askudit jääs. Dalilla tehdas, että järmäs och pedjit ja ära järmäs rävsolmille lämmustas kehtsymin bjärräi, että sielät ollasit huksin aikudas vällen ja odjun veilusvuota äräi mobb. Ja että odjun viehkii kuule väsihan unuisvuodai tai mobbama. Että se on ilhodjun takia govaats, että se on ne numo mobberat muistelit. Teille raakaan suu. Mobbari muitelussa älpäsen sieggat ja shadnan tuottavuutta. Oasi voingusimmin mi väldi haatnoi oudani äänemusta ja johtilemusit. Ja tannella tehdä, että nuora jäis odj tjelkaa juovulämme ja aboide baadamme. Mi väkki ja baadisin tannelain, että puuri dävi här i halvöidat äänemusat oudani ja biissäni kuin sinkit. Äänäs nuora läävän muuttus oudamme näemmessä, että siinä kun leveilysvuotta sieltädallet. Ja semmas väldi huutisin taadis iesmielidamme ja lassanenci iesmielidamme. Räväsomus kalgasiin tai ieskui konkreetta fatteektu baalit, dialoga ja sieltädusei bokta. Ne tjaihat tjovo meldi ja bersta nuoras. Mutta semmas pitkäs tjelga ja govtelas raja ja tjovulis sieltädusei. Järkmälis vardamusan ja vaihkuusan. Evolution verkar min voingasi kielhalla pohlaan tilaisuudelle ja hukse hiesvuoda, mi hukse ustivuoda tansatsego vaarsallisuoda. Plan hovskoulu automakaditti siasti ruuda, joksa stora haikamusen mangelis ja nuan. Mie kievro, äkki saada joodane pviehkat, mutta mi saada järmät. Toutopatjanit ja volk touduvoingusin limbiski system. Moni näiku tässä äisi ja viistä ei tjoikkei pirhalla, mutta naamhan muhtumun. Hippocampus. Te vuorikki väsä husai. Muistun. Ja erinomus takker muistuin masalla ja chatnon erinomus sikke positiivi ja negatiivi dobdut. Tällä mai äykingomi aiku kieldu hit. Automakaditti kielduun tabella ja bohera mai mitfärd huaput. Ja maita jos mi aiku automakaditti sosiaala kelbulasvuoda härihallat. Puhumai mikal huaput. Ta tjohki diedui kuulubokte, hajabokte, annubokte, liike tämä bokte. Kuula halla maitai
prefrontal cortexan täppä pannelappen. Mutta ilman no aipspuolis obdami, mutta taat ilman no aipspuolis obdiluun nuoren ja sähtälän kasks vaajaduhti jälki heräsmehtet. Mutta Danilla vähän että ilhaalu koncentrationen sais nuoren. Ja sähtälä vähtis plan hovskuului. Tämä viedä maita ei tiedui amygdalas, koska dobslas pääsiusle horkiuun. Viistä ei tieduinta huksi muistui ja oosi muistui missä viedäkö darbuja, ole darbuja miellä. Ja tällä basal gangliat. Tämä hoktan tämän lillijäänen, niin utsa kielhalla mahtui ja dobtui, mutta tuossa takkär mai dapsa koivu härihalla nuku kuadru chapa samni tai espapa chepcht tai piano joihi ja noin. Hippocampus ja amygdala ja väkin den hypothalamusen. Ta kielhalla takkär mai tiedui. Ja basalganglia ja utsavuoingisefas mo tiedui. Tahmilla vähän ärtsmiehtle, että maana voingassa oudaniskot hiljatsit kitabere täppä maanjabelda. Bakhuudelappenis. Kun chalmille oktada i vuosi aitsun maisan välda aarnui. Tästä oudanit arista oudskoului ja läht kärvas, että ollislats äska faktiskt olla göklöi vihta ja ei vuodis sulli. Mutta tämän sähtär, mutta voingasi sähtär jouda ja muut ollis ällimaan. Ja tällä la prefrontal cortex där pannlappen mai saa ei tuvan. Ja tällä älki planet outskouli vuoht älki ja arvostalla vaihkuusai. Ja staui. Det heter usidit att terveysvalministeri Bent Höijö ei korona-aikis, että vuohtikäsi igaunu nuoreita. Ja tällä tuotta nuoreita, nuora häismietä vuohtikäsi tällä huidopimentu kukki. Oppi dobdui tuodas vältillä ossinan otsmorsis mai skoulukalga fuolahit sinektui. Skoulukalga välti tuodas viisu hoppidalpui, idussi fysilastalpui nuote fahtsaitsok ja skuovatsap, mutta maite psyyklastalpui. Vahpi balla, jos ivatsu jädvussa ja duarjaa kodapsadan. Ja apedji jäddedalle, son jaskudahtasu ja vähkihaa olla hiffastan oatsibasuoda tuotudan balanssa. Vahpi hiepanos tarbu iesarvu ja dohkeamai ivavdu tuodas. Apedji vähkihaa vahpi oolahit ja biisuit iesarvu ja dohkeamai. Koodäävisolmu ja apedji chai ja praktiserit otsmoislust laakuniamme ja astkietsti ja dohki tobdu ja lai tuoja ja chai respekte ja empatia. Te vahpi hohtan siemma ja dat chuovulit. Dat njommu. Takkär lähten numo ära lähten njommu. Tobdu ja huessin olmus ja olmud järvsuos siemma ko ära ruumastas vielit ja organat ja muoda toimut. Tai kalge ainit identifiseer ja dohkit. Tatte tärkisen, että tobdui kalge dohkit. Mutta deuski ibu lähtemä, mitä en sähtää vuelkit. Lähtemä kalge baadit ja laanekty bitch jätmelläs rääjäi ja vueldamusai riauda mitä ohpami härihallami. Tobdu väki min reageer tahpasi ja daude diitu laakai. Lähtän mieläftys vei ubevisst eller bevisst. Tässä att jag ska bakti hirskuilaan reaktioner. Mun så att den reagerar haibs äärelahkai kodon den siamo tahkui. Tämä on tahpausi. Tämä kun meille no ällimä bakti väsihan ja ivnijuun ja programmerijuun hirskuilahkai. Ja missä mun så det ska meille sierlaan biologilla sjeftut. Mutta kun me jo vähki ad ja ahpat ja reguleerit obdui.
يضل reageer tau ja tähpäiselle jätmälätsiä järvässä siedämät ja ääräektui. Tehdä stora äykin mitsida olisi jällimi. Oudu märkä diitti att häpät oudu sähtä baktit. Järvässä reaktionen nuukohtimi kahtat ja biudit andagasi, jos tahkan joita vierro herätä. Mä näkee väsi kada reaktionit smava tähpäiset ja oudu märkä diitti att det kohtsuduvi ja nammaduvi kielisin, jallan tai bahadahkin. Tässä obdi takke identiteettä, että sitsi sähtä paitsani suhtu. Tai pallu kodakt joita vierro herätä. Hän potoutuu chaihuudalle takke ehpidi järvöslös häämis. Tottut hasteli jurdai ja määri makka jurdami oudanahti ja makkarahta shadit. Mii häälidit ahpihalki oudanahti järvöslösjurdai reaktionai tottuide ja väljet heiväläs jätmäläs taud. Jähkiisin Steve tottui finalit deppelen järnparkkinista ja pammelappani sovdu välttämään mun tjäinäski. Oudolko väljet ahkat ja reageerit. Ja mii färt fjäkki oudanahti ja vuorit impulskontrolla. Ja mun tärkistä att det skulle stora äykki mun lohpiennan. Mai merksi toddu ja tegiellä haluan ohpami. Ohpikin mobbejovu ja olkustovu servuus lähtö skolas, sosiaala, media ja muuta servuus. Ta hilhoatsibas, on hilhoatsibas. Som gäuha puhets naftsai skolas ja ohpostilarisuus manna tasa. Att tuuluk mielohpidis ja ustibidis signaaleidan satsaiku illodit. Aatonushat, ahpas tuahka ja härihalla numma kaksi. Olluga maiden mass koncentration ja garvi ja häälihvalgi skooli ja edaps mobbemagillat. Tänne maiden sin fagalas puolesta fuutut. Neurologilas ja hormonalis prosess tähpähuvet voingasin ko uunhas tähpähus jäväsitsillä. Ja tänne saadaan jää. Ja voingas hääliksi takkamaan aasa ja oon katoltuilla. Muun tämän fiksit. Ja son sähtä tämän tjaldi tämän unhosvuoden mangalahkai. Sähtä jauk skolas. Sähtä mausahit. Sähtä muisteli huopheitsei tai ruoftus. Sähtä aips aina mehtumin saada sähtä jaukut. Ja sähtä mai karvit servilainai. Ja ollut energiamanna maidassa, että kehtseli tuolla hei vähtistopui edet. Ja appeegi skola där suola bargi tai biras bargi sähtä viäkit. Som välda tuolla sohpia sudoutui, jähkä, ohtsa, aina, pisseha, saastaa ja chuobula. Mä merkki toltu ja tegiä hallami ohpan kolla saakka subilegi mobbe. Muhtin mobballa hade jag ska sikä mobben offera ja mobbara ja sähtelät. Ofta bävis skuktyrollain. Ja dalle fätti kielgait mi mobben lää ja muuta toima. Fätti kielgait ja defineerit. Mitä lää ja muuta toima meidän vaikkuus. Ja dan birra lää vahtemaailman paikka. Luodallan. Ja tällä liusketa pissahan saas jämmin. Muutan pissahan. Ja dan birra halla ääling ruulaan fast oftsom blåat bäga. Kolkmans. Mutta maita ei olmak ja heijällä lämmäs mobbiajista. He lämmäs meiltä mobbin jofkuin mobbimin äärä ja räfis pessan mobb tänne kui oktai bissiin sin. Tai he siei ädden att sin taolet mobbin taot. Väsi täyjä syklus fattis vuoda i häpä vuoda ja vaasuit iätset. Ja tänne täyjä joutsa liähki kun iätset mielessä jäi ansas liähki. Olmak jählä mobbin ääräi. Kuhka masset empatia ja ustibi ja odds lassin erävähtisvuode ja tuodelle slossa miela sähtet.
سحت أي تهي هالون ومت سحت سيما لاقي قومي شالدت انت يفستي ده drama بيشتي هيشكولا karaktärer. Det galak mi duota jälle miss väldi ha mitä mi mahti ja tiehtit olmu voingusi oudane mi bidra ja hiedjime maana ja nuorishad positiva outs festiedji toimelas ja empaatris onmujin. Dan mi dahka ko lähtsi puuri väsähuseide lähtsi tiili atisi ohpet oudanit oj puuri muhtui viis fat fas huksi ha mi juurdagi malatsi realistilotst. Mä olin nuora sillä, että älkkiläisin viäkki reuda ja kuoldit ja hilkut lähten vui, mat headustit jetset ja kiksin iäräitä. Mutta semmas färt muistus, että ohpit kenellä nuora olmut, gälät shaddamin. Ja läät härjhallunin shaddattakker olmut jimmalla altsasi iäräitä vuorit. Tangasks ja härjhallunetin te färtisi ajulovi bostutakt. Mutta miraavis on kalk ja misle kernikas vuotasin baalit ja väkit ja tuarjut tanaikudas ja tämän paisatteet. Oppi lähten voi sähtä reudai, kun härihalle puoli reaktion minstari ja sosiaala kalkai. Muhtin oppille lämmäs kuhkea takke negatiivirollas. Tahi älki tulpui hierai vastut, tahi fuenis relationisista orrun. Att se ei mäte reudai lähten voi älki. Ja siinä fältä erinomaisesti tuarju ja väkit. Ja teillä millä relation hjälpelysvuoten. Skola ei tosi faga ja faga ei hjälpo mihtui olla hit skolas ohpihot. Maida ei ofta stallat, kuulahallat ja oftast parkeerain ja ollesuhtit kärnikas vuodemusai. Pähpiraldi tadju, että skola tiettuha empatia ja otsmorsa. Mutta tatti ei voi skolan tähpähuoda praktiks. Oudan että skolas favoriserar aina vuori karaktärer, scores ja arvosani. Faga mahtulla dehalos, mutta vuori ja positiva eskovalle sama dehalos ja davia ehtun puuri fagalos vuotsina. Relation gelbusvuotella mahtu tai eskuut kulhallan voi pidä ja maida merksit ohpami. Relation dehalamus toimalle aasahit toutui, mai midapsi tasatte ohpa ja oudanit. Nammalasi oatsibasuoda, luettevasuoda, ilu, motivationna, kärli ja arvo. Aasahit relation kuude kuimida, kun diaivadi. Mi aasahit relation kuude kuimida, kun mi diaivadi oftastalla ja kalktan oktavasta eskuud rolle bjärrägärtstä. Irdi personalis la listu mai chuovu go ai kola balpus. Mai te ophedjin la dakker. Listu ja dakkerat. Ophedji saate balpus jets professionslet ies. Vuot puuri ja bahabelin. Som färte guedit iedjesa roktut. Ja ohtsa he roktan professionella ophedji rolla go bohta bargul. Ja la buot ohpi ophedji. Ohpi vehki. Se on kaikki huksin nubuori ja naanus, että staalis olmuiko sähtä. Talle vehelas, että suuse listumai chovu ja maan mieltä barkat. Okta dakka listulle ohapäji professiona eteläs plattforma. Eteläs suotu. Ohapäji selvula väldillä audiri hohpi ohpama, oudanem ja äynima. Muuttuda, millä huidehlas muitit, että lähte ohapäji kottut arvo ja daut, vaikkuit sin jäjotsi barkt ja käynsi barkt. Tanilla huidehlas, että mikä te ohapäji reflekteeri iätsämä kottu ja arvo ja daui. Makkar ohapäjillä muun. Ohapäji selvula väldillä nalle audiri hohpi ohpama. Ja för att muisti hade tackar gottut ja arvo mai mi eja la mai mi eja la paidan selvulas
Ja mä aina miedellä saatan bajas. Mi färt tai vähän arvostella, että hei viikko tällä melden on opeji vargui puot. Ja mi färt kähtsli kuoldi hietsä mä rohtu ja valgi pargui, mutta valgi paitsi tämän professionella opeji rolla bajas rohtan lafkas komi vuot pargui. Ja tällä dehalla sattela vuodessa vähän kaltamalla muslei. Aina bet kodal nätsidu. Aina bet kun nätsidu. Hallå? Aina kun nätsidu. Dalla das skiljas, refentelen giljas min nätsid som har satt gärtja hi isk ja bargat. Iskan dit että makkar aphejilan muut. Mä saatte mun buori, minä saatti buokat alu buori hietjumät. Lähti relasuunnilla, että mummi kalptaan dakt. Pet kähtselit lähtivät relasuunnilla, että luhkäs ja tsehkis ja oppi. Det vuosi att löhtivas opheji. Sulla dakkar opheji gidualla sietadusai ja lohpadusai. Ja garva sarkasma ja negatiiva karakteristiikkai. Som väljer tsehkis positiva sääni, mahuksi laasuoda. Ja sääniille stora vaikkaan fatmu. Automerkka dit mun liikon sääni de skolevilja ja skoleabba. Tällä vähän ehkä sääni mat raakaiten. Tänne laasoktuoda. Huksiita. Att ophegisla positiva hallanjetna. Att det som bitcheräjäi. Ja att det så struktura. Tampire mun hallandalle guetnon bloäkkäivä Batmans. Ja att det som bitcha vuode mosei gäibedusei oppi mahtu ja naftsaimelta. Det nobilia att det som la tjelka som galga asai norma ja njolkadusei ja vaihkusei tsehkis. Teoske oftas oppion. Tjovu njolkadusei. Aips konsekventa. Tiedu ja vuode mos tjelksat. Ja alu vuod fasti joo ja iidan satsego svaihtaa ja vaada. Ja muisti väl mun iskantan satsego mun tiedä. Motiveer hohpi fanguhit olmili joksat ja bitche tjelgadää ja vuodemussa ja praktiselve. Kuulemma, vuodevas ophetsi, mahta kontrolleerhiet stavtui, sonna gerdevas ja uhtsan impulsiiva, mutta datke sähtele spontana. Muista mistä johti ophetsi gibalkui krihtaimin mainisku suhtai. Mutta ilman ohpan stiivitautui. Neljä. Raavas ja fatmusteji opheji sävä oppin ruoftuluottadielui. Se on mentalisella ja arvostalla ja kehtsä ja aina iets olkul. Molen muun. Molen din mielestä. Muutien mielestä aina min sähki. Se on tuosta sikiraamia zuigudame ja tohke vuostut. Ja bilda andagasi. Fatmasta oppi oksas arvui. Uksit sähkis. Vikta. Tohkehämi. Opheji berstui chaiha berstumi. Ohpi vääsauseita berstumiida ja nieoida. Se on tähkida tontui. Muistella mais on liiku ohpis. Ja se on pitkä positiiva charmglasa ja tulkku. Tän ohpi lähki maitaiko iljattakkär saavahahti lähten. Muhti min sähtelahat saat mentu engageet. Ja siihen on maita härjähallaminen. Opheji baada oppi privata. Kolla darbu. Ja räämida su parguaja, mutta ei Jeesua eidego
tusla fine vuotta tai tuossa on chapachani mutta lämmillä patsutan palgoailla. Oappeji bitcha vuodemuslistu rifts hildui nadaken heive oappai. Ja se on sahta mai plan hohpan toimai mai oappi iedellä tehalamus resurssit. Kiets ja arvostalla makker mahtulla siis ja makker väsiusa siis ja kiessi tai ja siinä tuogaji kun plan hoapussa ja oappu biidas vuodetan palkkuin. Erinomaisesti alkaa kiessi ja fukseet oppinkäillä vuolit status jatkus. Otspargu toimat vahku chuolama the gray of the day mun intiedelle kun tampille kulla ja era praktiikkallis toima ja olgu toima ja mähtsämätki ja chorgen palkut ja otspargut lättäkkärä mat sähtlek taas vuori mun saatan chait all märkaditti kada lägga. No, vahkuchuolama, diapla, den nähtäisiitus mies takkar chilkusat on muodaan sähtä varkat. Sähtä lähtäkö suomasta toima mai oppi sähtä vark hoftas ja aina jos eikä rohpan kuin minne varka min oftas ja aika ohpas muuta. Kuhta. Ohpahetsi mahtaa asi puoli voinga positiiva dovdu ja ustillas dan tahkasan ustillas voimelta. Ammanus on karva sarkasma ja negatiiva karakteristiikka. Ja se on hokse miidovdu jaakudovdu. Kun ahpi pes fäsit oksas toimemme ma harvas mahti oksit oksas vuodovdu. Tämä merkitsee, että se on tiervaha, se on modja, se on aina, kehtsä chalmai, tatsa hei, tai häivi, tai buures, ja siävä ja räskä ofta saapedjin, ja spjärtjelastasin. Bjälgi bias ja high five. Ja så humoristisella positiiva, ja sådana humoristisella positiiva, jökelaka ja tjejat som liikot ja oppi läsjärvis, som vaatsassa oppigask sähkilains. Ja kuulahallamissa järvähämis aina ja kehtsä oppi chalman. Mun ees jouvun ofta jafku vuost sähkiräis lojet sähkei. Ja odjon danin maidai hulas relation sitsida. Tässä on lohpase on muu eetjän maanat. Ja mun muistan tälle mussatti tekee tjäylästä oudu ofta iidida. Kun pohti skooli ja räski ja vilkidat ja muidat ja heidi. Tuossa lautne pyylisveis. Ja dalle mun diitin att relationa ja sais. Ja oatjipa soudu muu ektui leinaanus. Mutta mun tärkistä on maidai tässä, että mun mängi daken buastut ja daken buastut tämän aikudas noite tämän miedeuski oapedji takhopäikä ja tämän färtman kätsuli puolidi ja an puolidi hyökki hän. Chiedja oapedji duste hastelusi on niin galvedai, mutta manna dialogi oappiin ja viehkiin oappäin puolimusan tjäydädai. Oapedji lähti sähkit susle ieskontrolla, som tutska igenav det men du johtui målea moashilia. Tietysti on kaikki bissit mobbima ja lääkiräämässä jämmäs ja stakkeldi tubata. Käftsi. Opeji fuomassa merkse kieltä ja ädde dovdui. Maita ei vättis dovdui. Sun tietää, että täikallikä tähkidit ja äddet. I kontrolleri ja jaavkodahtit. Viisutaan ofta soppiin ja vältä puhutti sudalpuimalla dovdui tuopäältä. Damme ohpi doudalle rekti ja täikallikä tuolas väldit. Ja väki så gaune för balansen.
ja jaskulahti tai jähkisu tai tautuun. Vappäjigalga mä irstautui halt siihen kontrolleert. Oftsi empatia. Empatia läsikä takia guoddu ja prosessa. Vappäjigahtila ad hoppi daui ja lääkimä ja vuodusta tai oppi väsäuseiden, puoldemuseiden, arvuiden ja guottuiden. Tobtuiden ja jutsamalli. Vappäji färte doudat oppi mäimmi. Ja kulttuuri ja sun referenssi, jos kalka sähtikä ja läht empaattelet suehtui. Dannele saamioppeji tehdät ja arvosat saamiskoulujen. Aktiivilat ja ruumasin chai, että se on kuultella, se on liukkala, se on liikastahta, automärkaditti toivista oalegai, tai puolesta, pastida, järra ja ainasu. Takia prosessi optida empatia ja addiumi ja appeji aina alkiput oppi siskit maailma. Ja, mutta mä mi fett muittu saanille, että jokta jolmus aalu lähti relationnelatsat. Mutta mi kehtselit no vuosko sähti. Konfrontationet tähpäivät ja hastelus ja riittu kärbet. Muuttuko mentalisera alltså muodon diivutan relationer och että he jos tappilasuilla tai skermukata. Det färt man rohtluotan tähpäivä biilida ja saastitan biilida ja adjut oudan ja dohkit kuktui väsuusei ja danlakai forsuunet. No, että tällä vuosistaan mentalisera oudan tähpäivä muodon aikatalle jos skermukata tai biilasuilla. No, olemme kun chai Relationsgielto sähtele häykin koe, aini betkolan. No. Relationsgielto sähtele häykin koe aivu kanhi mannaanus ja relation muoppinen. Tällä on vieta joppii jään ilkuulla hallan kuuksälkeitä eikä olkumudsi. Ja tai joppin jään täyjä kuulla hallan teikki siskimudsi. Mutta on tiedä tällä, että jäi makkia rohpien on färt hembu. Mä joppit on färt hembu äigi bitst. Ja tällä luoktiin saastanskovidan sähtä geohit. Goita alkuskola opasmuomin oppida hudaa ja sähtä kanske optimanus geohit. Mutta tällä ofta lakka tällä mieltä tässä on vahvuudessa että opasmuo oppin vuodet. Ja maiden dokumentationilla saattaa olla lähkisaastallan ja noin. No. Laasrelationer märks ollut vahvanprosesseida ja faagallisvuotsida. Ta hukse chanastumi ja aatipasuoda. Me tiedätte, että aatipasuodilla vuodun puhua vahvammin. De saat touch automärkadit i månaden, att de bla bla bla, att de mielessä bla bla bla, januan. Ja det satt chilkit. Mutta gärtsel garviten saani muutto. Vahvan prosessa ja faagallisvuotsa ja relationers lähtenen sähtä shadtakkia vuoden juula ja kertomas positiivia relationer naanusmahtaa ja vuodida faagallisvuotsi ja nuplakai. Laas relationerille märks ollut maita ei määnä ja nuoren jällinillui. Da vaihdutaan lähten vähti suorit sähkis ja hukse positiivaa voimaa sähkis. Ja laas relationeriksi ollut maita sosiaalioaktivuodet sähkistä niin kuin relationeriksi lähten nuko jäädä lähten tämän jammo. Älki juodju ja biisut ustirelationai ja oppirelationai. Vahpas muu puolet ja tjämälämpöt.
ja tuarju ja väki kuikunni. Tää huksmai vaatipas vuora. Lahasrelationen märksä ollu maana ja nuore lahtimi arvoi ja iäjäs muutimi regulärin. Ahpi hopp tohkit ja ots vähki toltujum ja lokt puerko voingalla positiiva. Ja vuodivas. Ja viista lokte ohpi iäsarvu. Relationen märksä ollu maita ahpi vahtaigai. Relation huksen ja härihalla sosiaali kalkailla äkkin ahpai jäädä deliosuolan ja vahtaiga ja olles elämi i duscheskolas. Professionella relation gelblasvuotta. Tällä ahpejikäsillä relation gelblasvuotta som mahtaa lohkat ja tulkt ohpi ja vaanimi ja jäädä olmi signaala ja sun reageer jätmälät teektui vai positiiva otstallan huksiu aasahuvu ja bissu. Muhtin olmoin liää tähtäkkädu tekäädä liää jo siistat ahtalta miasta ja täällä huisaamaa vaimit ja juovu ja kähtsät ait kodahlea. Ja muhtin olmoin iljäs tahnu luontulas nuotte mutta tämän sähtä ohp ja härihallat. Ophedji tauda dioske ohpan prosessai ja oktadakker ohpan prosessilla gerdohjärme. Tällä tehdäs pedagogisk principi ja ennautsit täkkerbargu joktuvuoskos ohpihalkit. Gerduhu gossigalkpias gerduhit automärkadit sosiaala gelblasvuola ja gerduhit automärkadit jäädä chatpat. Gerduhit kiitti, gerduhit atspoi bjäiviä nuon. Son tietämai, että ahjibas vuotta ja vuodivas vuotta lahu täällä ahpudilla. Ahpi douda, että ahpeji liikkusumia ja ahji vähki kodapsa. Ja ahpeji tehtä ja douda ahpan prosessi som bitchamai rifts hilduille käyvässä ja vuodamus ja ahpiäktui. Ahpidapsa douda, että son ouda. Jädellä opheji jorgas jälki ja galme, mutta tuste ohpi iäjas ja sistualvo. Mentaliseere, että se on aina jäts olkul ja ääräis siskil. Se on vähkä ohpi, kun väsit unisuolai mobbe maadahi vässä heire mobben rollas. Ohplanas lähtä vihta vuodukalkat ihan sihkarit oudobäk tällä mahti challit, mahti lohkat. Njalmalaskalkai, mahtit, härihallat, mahtit räknastit ja mahtit digitaalakalkai. Ja sosiaaligelblasvuotta nammodugu muhtin ophedjin deodakker kuudat vuodukalka. Te mahtit sosiaalilast ja heivulast lähtet oftas ja oftastal heräin oftas. Taikun sähtä palkat systemaatilast. Ja tällä dehalasvassi mobben estadan palkun ja vahkua saakka. Positiiva ahpobirusi mun lohpiandan. Muutos jämmäs mi färt muistit, että ahpilat maana ja nuorat, kellä ahpamin ja härihallamin. Ja äidus tuofka ja värvasaavi hemmi, mutta maita sosiaaligelblasvuola. Ja fälte ja galgele lohpi vastutaakat ja gehtseli olvasitas. Nuo matematiks. Tattelia nu att ophedji i skola galga biträja ja vuodemus ei tuebällä. Ahpi häikalko dusha sosiaaligelbulas vuoda birra ahpat. Mutta härihalle ja ahpat. Tän iäjä kiava ja praktiseeri skola-argavävis ja toivomis maita ei muudi servulas. Ko servulat vuodeta, että mi haltsa takkeri. Ja tässä bort dat voingamatse synapsat äykkäi. Gerduhämme. Tässä kolet seikkan ja shaddan däveladjan.
Stiamo davalas ja automaattilas kodatjat kitsia nakolle boradan. Vuoriliikkus lianu numomi kuulemme häske, että maana ja nuora voingsella ollu älki reudari tan kuului. Ja tai kohtuimme välje, kodahle nu takke reudan muotisas, ohpan muotisas. Mutta tällä tehdas väljät jälväslas ja buuri kottui. Nuora hoppia aasei kottui ja daavi, majon teäivä laaspirasis ja danpirasis mas shad pajas. Si hoppia aasei pahas ja fuenistaavi samma johtilikko pueri ja delvusastaavi. Sin pirasis la stora vaihkoan faamut. Danne färt mi aasei takke ohpo pirase millä pueri. Faatmus tädji positiva ja lekkus. Ohpi saht skolassa. Vain vähän. Ohpi saht skolassa ohpi sosiaalikalka ja sosiaalikäypilös voi sammalahkai kuin faagai. Nappu struktuurillus ja ötäntelus ohpama bakta. Midabsi ohp mutta ja gehts piedra ja kontrolleeri hietsumet obdu ja lähten voi takker käpilös voida. Midabsat miehtäjällima ja buotilelus voidemmas mikalka järjen kuulhalat ovtstalki ovtsparkat. Sosiaalikalka arvostella sammalahkai kuin faagai botsat. Ja bargo vuojit. Tappela sosiaalikalka minne sidyin. Läpi sähti bekkiä smakkelata läät. Mä ei sähtä härjält. Täällä heivuhuvun teosketan nuorei skooli lähiöi vaitaa siitä. Oi nuko Mikko. No. Juekmäänässä darbu douda, että mahta haltusit hastelussa ja oda äsriä doimai. Douda juaini hati son oudana. Ja juekkiä pitää määnässä darbu doudat, että son arvolas ja saavahti vastavaldi selvävuodessa sähkis. Som färte oinot. Som färte gino färte liiksunja. Juekmäänässä darbu douda, että son sähtällä hies ja tuosta väldit initiatiiva ja että suu initiatiivat arvostalvit. Ja lohpasla voi sähtän vanhatstatsahat serotonin, dopamiin ja oxytocin signaalaunasta tai signaalstoffa ma kolgit oosida voingosida ma hadde puerdobdu komuhtunla mitsida shia. Ja mi häljata njambudobd ja da motiveeri min barga hembo tan samma vai olla hit fast tan puerdobdu. Nuora ei voingosi olla si huksin prosessa ja moibas. Mutta semmas hui alla reudada muutuses ja danne älki vaihko ja hämmet. Relationilla skelbrusvuota. Puoli relationi tohkehu voi puoli relationi tohkehu voi puhtobdut, mutta ei voi lähteä voit. Hukse laas relation ohpide ja ohpikasks hukse puoli voinga ja kulttuura me obdida ajabasuoda ohpama ja ohtstallama. Wahpi douda, että se on oinu ja että wahpi liikusunja ja aiju vehki kodapsa. Sosiaalikäypilös vuotta sähtä ohpat. Me tehtiin, että Danmai nuora lähti automaattiseen lähti ollu kertuhan ja kullan ja bargan. Ta koskesikin tai puuri pelitä ja tai paha pelitä. Ja me sähti täällä ähkästalat nuora ei voingasi alla reudan muudussa. Kun me tehtiin vielä ja vaihkuisin oudenämään ja ahpaisin sitä sosiaalikäypilösvuotta. Kun me tehtiin tämän, telemis räävisolvun ja anjas ahpeidin ja ära professionain,
Gehparik määnen ja nuoren store oddsvastaus viäkisin obdilikalka tjuaudit hastelusai tohki gerda ja stiivit obdu ja hukset puuri muistu ja väsosai sitsina. Mutta tahlianu maita ja joktaja olmus viässä ällimä tjaala väsikehtä uinosuolei. Pättisuolei, muodossa ja hastelusai, mutta mi fed oppi viäki tusta takker hastelussa ja dobduin mattain vuolikit. Ja gerda maita ei unoistobdu sistä tjoidjut ja orrut ja viäkisin tohki tjaudit ja biassa tai tjaala. Vahtamangi barga Ida päivä golfmanustalle. Tällä haalan mobbema definitiona birra. Joskus mobben hämi ja voi birra ja mobbin läkidä daima. Ja vaikka hasikin sitsidegi mobbi voi ja sitsidegi mobbi it. Galdu tämän luodalla millä tjäkijit. Ja, täällä måste väl läksuditjina. Di galgabek tjaalhit ohpi iskadämä. Tangaunabek skovi valde min lähtsidsraktin oftas. Jos minä tehtiin, että leo mobben skolas. Det mi fett bitch de mobben charmaglas ja alla är gert starkigt. Ja det sagt mig att jag ska satan. Ja tehtiin, että det lea ja gert att det makkadan lea. Ja det ska mig det oppi iska dem charhit. Täällä alkuskuluja ja. Ja det sagt att gert relationers lähten voi. Sikki oppi vähän medbargiaktui. Ja det ska sagt att man arvostella makkabeli saata mun puolili muus. Ja ne sagt att identifiera ja dohki sikki eejätä ja oppi doddui. Tää sihkari hainibäk muhtin doddui. Ja det lohpas Charlie luaktin saastani oppivun. No, det oli muu loaldalla nuotna päivä. Toivomista leijää afkalas ja konkreeta dammalla tedi sähti vektan tjovut tai relationellis lähten vui. Tähti uskella maittai badioon, että sähti vekkähtsä hollasi ja spoolhauts maangus ja iskfas. Nohti mun gihtan muasis ja saavan talin jälkeen vastitsida. Ollu gihtu.